Suomen vahvin mies, finaalisti 2025, Ari Savolainen. Morjes. Moro, moro, moro. Mitäs, mitäs kuuluu Ari? Kuuluu tosi hyvää, että vuosi mennyt kokonaisuudessa tosi mahtavasti. Eka tavoite tänä vuonna oli tuo finaalipaikka ja totta kai sitä sitten lähdettiin hakemaan silloin Järvenpäästä. Ja, tota, siinä sitten onnistui, niin aivan mahtava meininki on päällä tällä hetkellä. Reeni kulkee ja fiilis on hyvä. Siinä on itse ollut vähän puhettakin tuossa ja tavallaan niin kuin just se niin kuin katsojillekin just se, että mitä siellä finaalissa näkee, niin mitä siinä taustalla on, niin siinä on niin kuin tiettyjä etuja, mitä pystyy ansaitsemaan olemalla vahva ja yhtenä isona tietysti siinä, että pystyy jo finaalipaikaa ottamaan, varmistamaan siellä kesäkuun alussa. Niin, Kyllä, on iso ero siinä, että puolitoista kuukautta myöhemmin sastimalasta paikkaa saaneet, niin miten pystyy valmistautumaan siihen finaaliin. Niin, oletko pystynyt tuosta hyödyä ottaa irti? on jo. Tässä on nyt painettu Järvenpäästä asti noita lajeja, kun ne tiedetään, niin tosi tarkasti, että esimerkiksi niskan takapunnerus, mitä en ennen tullut reenattu, niin on nyt löytänyt oman paikkansa ja sirkuskässäri yön, mitä on vähemmän tullut tehty, niin on lähtenyt kulkemaan. Niin kyllä tässä on keskitty tosi paljon. Käytännössä mulla on 4 reenipäivää, joka ikisessä päivässä on finaalilajeja treeneissä. Niin nyt otetaan sellainen paketti sinne finaaliin, että saa ihmiset ihan tehdä töitä, jos voittaa haluaa. Mä oon yleensä kysynyt tuossa ihan lopussa, mutta nyt mentiin nopeasti, niin Joo. Aasinsilta on sen verran lyhyt, että mikä se sitten on konkreettinen tavoite? Mm, tavoite on totta kai niin kuin yksilöurheilu. Sitten jos lähtee viivalle, niin aina voittaa. Sitten, jos sen pääse podiumille, on tosi pettynyt. Se on se minimi. Mutta kyllä oma tavoite on voittaa se, että tuohon porukkaan kun päässä oli jo todella hieno onnistuminen. Nyt kun tässä tosiaan reenataan sellaisia kuntoukkoja, että ei ole ennen ollut, niin kyllä sieltä lähdetään sitä voittoa hakemaan. Toki ilmaiseksi sitä ei varmasti saa. No ei, siinä on 13 muuta, jotka on sitä mieltä, että kukaan ei mitään ilmaiseksi saa ja niin niitä kuuluu olla. Menikö, Joo. menikö Järvenpään kisa sulla sitten ihan niin kuin pläänin mukaan? Mm, tukkipunnerus, siinä jäi vähän hampaankoloa. Mä treeneissä tein niin 2 nelosta treenipäivän. Toki tukki oli erilainen, mutta syystä tai toisesta se sitten jäi 3. Se oli semmoinen pettymys, että 4 olisi pitänyt olla joka päivän toistomäärä. Ja mä en sitten oikein tiedä, mitä siinä tapahtui. Sää, aurinko, uusi tukki, mitä tahansa. Se oli semmoinen, mikä ei niin hampaankoloa. Ja sitten vaikka on tälleen kokenut iältään, niin näkyy säkkipunnerus tai säkki olkapäälle laissa näkyy se, ja se vähän semmoinen kilpailukokemattomuus, että tosiaan 2019 asti mä oon kisannut, mutta olisi pitänyt vaan ekan noston jälkeen vähän aikaa hengitellä ja nostaa toinen, eikä lähteä saman tien siihen perään sitä mälväämään. Niin olisi ollut reilu voitto, mutta hatunnosto Antille, tuli rinnalle ja ohi tasapisteellä. Mutta se oli semmoinen, missä niinku itselle, että se tukki oli oikeastaan semmoinen oikea epäonnistuminen. Ja sitten säkissä vähän sellaista, en tiedä oliko jotain intoa, kun oli kotikisa ja ei niinku tajunnut malttaa. Et aikaa olisi ollut sen ekan jälkeen ihan rauhassa hengitellä ja ottaa toinen, jolla se voitto sitten olisi tullut. Mutta Kyllä. on näitä. Oppirahoja maksetaan edelleen. Se on joo, ja mä oon sitä sanonut paljon porukalle. Niin kilpailemaan oppii kilpailemalla, ja vaikka itselläkin on kilometrejä ja kisoja paljon takana, niin ihan jokaisesta kisasta on jotain oppinut. Ja, Oh. ja aina on mahdollisuus onnistua ja oppia, ja molemmat on, oppiminen on vähintään yhtä arvokasta. Mä en laske, niin kuin, en halus puhua epäonnistumisesta, vaan oppimisesta. Sitä se Niin, oli kuitenkin, jokalaiset tuli suoritus ja sitten jos nyt top 2 pääsi, niin ei se nyt huono kisa ollut, mutta voitto olisi ollut otettavissa, jos olisi vähän aikaa hengittänyt säkkilajissa. juuri Näin näin, se meni. juuri näin. Jutellaan pikkasen ja mennään ihan sinne taustoihin, niin kuvas vähän Mhm. katsojille, kuka on Ari Savolainen. Ari Savolainen on
kahden lapsen perheen isä, joka tekee työkseen toimistohommia, logistiikkaa, tulli- ja veroasioita. Ja 25 vuotta on salihistoriaa takana ja ilman yhtään vammaa. Oikeata vammaa. Oli lihasjumeja ollut, mutta mitään semmoista oikeasti isoa, että joku niin kuin oikeasti vaikuttaisi kuukausikaupalla tekemiseen, niin ei ole 25 vuoden historia osunut. Ja, siinä se lyhyesti. Mutta aikanaan salille sai toi mun nuorempi veli. Mä silloin nuorena pelasin vaan tietokonetta ja muuta, ja sitten meidän äiti oli Kellokosken sairaalalla töissä ja saatiin mahdollisuus suht edullisesti sinne mennä treenaamaan, niin Kari sitten kävi vähän aikaa ja tuli repäseen, että lähdepäs säkin jumpalle. Niin sillä tiellä ollaan 25 vuotta myöhemmin. Kyllä, kyllä. Joo, itse asiassa tuossa Karin kanssa juteltiinkin tänään aiemmin, Joo, niin saman päin muistitarinan kertoa, että kyllä joo. hän oli se, joka Karin veti salille. Tota, Eli käytännössä Karin takia mulla on menestystä, jos on. joo, voi ottaa kaiken kunnian. Kyllä, Mutta sekin on, sitä puhuttiinkin tuossa, mutta niinku ihan huikea saavutus, jos se niinku veljekset on yhtä aikaa Suomen vahvin kilpailun finaalissa, niin sitä ei juuri ole tapahtunut, eikä varmasti niinku ihan noin vaan tapahdu tulevaisuudessakaan, että siinä on varmasti niinku paljon semmoista lisätunnetta tuo se, mutta mikä on niinku päällimmäinen tunne tai tunteet, minkälaisia tunteita se sinussa herää? no se oli melkein siistimpi fiilis itsellä se Karin pääsy finaaliin sitten kuin oma, että se oli jotenkin, se oli niin kovan työn takana tänä vuonna 105 ja sitten kun se onnistuminen tuli monta kisaa putkeen, niin kyllähän se tuntui siistiltä katsoa kotona, että no nyt on veljekset sitten edustamassa. Se oli kyllä hieno tunne, kun se sitten vihdoin onnistui siinä. Voin Ja kuvitella, sitten voin kuvitella. nauratti vähän siinä, että Antti tuli ja meni voitti molemmat. Niin totta, niin Kukaan muu totta. ei ole meitä tänä vuonna voittanut kuin Antti. Joo. No siinä voisin kuvitella, että niin siellä on koko perheen voimia sit mietitty, että mitä se Antin päänahti siinä ukissa otetaan. No se olisi vähän pakko varmaan, että se on nyt niin monta kertaa ottanut meiltä, niin yritetään ottaa takaisin. Kyllä, kyllä. Ei. Se oli kyllä tosi mahtava fiilis. Se Karilla on ollut niin hankalia vuosia pari, että kyllä niin kuin, se oli tosi hieno nähdä, että kun terveenä pääsi tekemään. Ulos mittaa se oikein suorituskyvyn. Se on mahtavaa. Kyllä. Kyllä nyt väreet menee itselläkin tuossa, kun kerrot, että kyllä se niin kyllä monesti sitä toisten puolesta asioita jännittää enemmän kuin itsensä puolesta, että Se on, se se on on jotenkin juuri aina. näin. Mä oon varma, että Kari menee musta jossain vaiheessa voimatasoissa ohi. Se on vuoden vaan nuorempi, mutta silloin kaikki mahkut siihen. Mä yritän sitä siihen tsempata. Että tuut rinnalla ja ohi, niin sit mä oon tyytyväinen. Joo, Isoveljen rooli. sama minäkin olen Joo, Mikolle niin sanonut ja ottanut ja koettanut tsempata, että siinä on jonkunlainen tavoite ja pyyhkivät ohittelista alkaa olla ihan hyvä malli. Tota, kyllä. mikä sitten, Kari veti sut salille, mutta mikä sut sai sitten ihan lajin parin? No, lajin pari me kilpailtiin sotilaspenkissä muutama vuosi tuossa ja sitten 2007, ei ollut edes 2017. Itse asiassa 2015, mä en muista missäkin se olisi, mä näin Jyrkin. Mutta Jämsässä asuu appiukko, me käydään siellä usein lomalla, niin oli Jämsän vahvi aloittelijakisa Voimalailiitolla ja mä sitten penkkisikana ajattelin, että mennäänpä kokeilemaan, että olisiko tuommoinen vahva mieskilpailu kivaa ja sehän nyt sitten oli, mä voitin 5 lajia 6 semmoisella aika ylivoimaisesti, niin että no ehkä tämä laji voisi olla parempi kuin pelkkä sotilaspenkkaaminen. Ja siinä sitten toki oli vielä pari vuotta väliin, niin 2019 mä niin treenasin, mä vaihoin treenityyliä semmoisesta bodybuildingista tuohon voimannostoon siinä välissä 2016-2019. Ja sitten kun tuli 300 mave ekan kerran, niin mä
rupesin katsoa, että milloin olisi sitten ihan oikeasti semmoisia totisempia kisoja. Ja sitten Voimalajiliitolla oli Etelä-Suomen vahvin 2019, niin mä sinne menin ja voitin ne ja sitten oli se toi vahvin SM Turussa, niin siellä oli Saario Jari vielä vastassa, niin mähän lähdin sinne silleen, että no ei kyllä ainakaan staattisista voimista ole paljon sanottavaa, niin sitten jotenkin hassusti mä sitten senkin voitin ja se oli kyllä, se oli sillä selvää. Se, Kari oli siellä yleisössä katsomassa ja mitä tää tapahtuu? Se nyt meni ja voitti tämän homman. Ja näin tämä nyt meni. Ja jotenkin se oli semmoinen niin kuin ensinnäkin se tunne, kun voitti tuommoisen joka vähän isomman kisa, niin oli aivan älytön. Ja sit se tosiaan kun se ei tuntunut silleen liian raskalta tai pahalta itselle, vaan kaikki oli vaan tosi mukavaa, kivaa. Totta kai raskasta, mutta niin kuin, se vaan jotenkin puras. Ja nyt Tee siinä sopivaa. 2019 asti, niin tämä on ollut mun ykköslaji. Ei ole tarvinnut muita edes katsoa. Kyllä. No niin, se lähti siis lennokkaasti ekoissa Joo, kisoissa, se niin meni jotenkin se toimi. Mutta toki me ollaan niin älyttömän kauan, me oltiin siihen asti jo 15 vuotta reenattu semmoista voimapodausta, niin aika vahva pohja. kyllä, kyllä. Onko sulla sitten ennen sitä jotain muuta urheilutaustaa, mitä ennen Ei punttia ole tuli? oikeastaan, että sählyä mä jotain tuossa räpiköin divarissa muutaman vuoden. Tämän kokoisena se on koominen näky, mutta ei ole. Että kyllä se on toi salijuttu, mitä on tehnyt ja sitten toki jotain tuommoista hönssä jalkapalloilua ja muuta niin kuin kavereiden kanssa, mutta ei ole virallisesti pelannut missään niin kuin joukkueessa. Kyllä. Tota, mites kisapäiviin valmistautuminen Marilla tapahtuu henkisesti kautta muut? Mulla on aina kun kisapäivä alkaa, mä vedän suht ison kaurapuuron siihen aamulla. Ja sitten käyn läpi tosi tarkkaan kaikki varusteet, kisaeväät, kaikki muut, että ne on siinä valmiina. Ja sitten yleensä itsellä on tosi tärkeää se, että mä sitä ekaa lajia, mikä sieltä on tulossa, niin mä rupean jo vähän mielessä käymään läpi, että mitä tapahtuu, miten tapahtuu. Sitten kun mä menen sinne, niin mulla on valmiina se plääni ja sitten kun laji alkaa pilli soi, niin sitten mennään. Mutta niin se on semmoinen, että hyvä aamupala, kamat on kaikki kunnossa, kamat on kaikki valmiina ja sitten ruvetaan keskittyä siihen tulevaan päivään, missä sitten pitäisi ottaa itsestä kaikki irti. Kyllä. Mulla ei ole mitään loukkaantumisia ollut, niin kuin sanoit, mutta kaikilla on aina vähän vaikeampia hetkiä, ei aina välttämättä maistu, niin onko missään välissä ollut semmoista syvempää monttua, että on pitänyt kaivella jostakin sitä motivaatiota, että miksi sinne salille lähdetään ja miksi tätä tehdään? Kyllä tuossa itse asiassa tämän vuoden Järvenpää preppi maastavedon osalta oli kyllä sellaista suossa tarpumista. Mä en oikein tiedä, mitä päin siinä olisi pitänyt olla. Mavemissa mä oon aina ollut hyvä. Yhtäkkiä ei niin kuin mikään liikkunut mihinkään. Ja sitä niin kuin oli yli 10 viikkoa putkeen. Mä yritin kaikkia taikatemppuja ja kevennyksiä, ei kevennyksiä. Ja ei se vaan jotenkin mennyt, mutta sitten onneksi kaikki muu meni. Mutta kyllä siinä niin kuin tuli se olo, että jos tämä, missä mä oon ollut hyvä, niin onko tämä jo ikä vai mikä tässä nyt on. Mutta siinä oli 10 viikkoa, että mä oikeasti mietin, että tuleeko tuosta jäkestä yhtään mitään. Ei se vaan liikkunut. Vaikka Millä kuinka siitä, vaan juteltiin ja kaikki, niin ei vaan tapahtunut. millä sä sait kaivettua sit sen motivaation kuitenkin putkeen? Se oli semmoinen, siinä oli Karja, totta kai meillä on iso treeniporukka, lihasulttaanit, kenen kanssa meitä on 10 vahvamieskilpailijaa, eri painoisia, kokoisia, tasoisia. Niin siinä juteltiin ja sitten kun kaikki muu onneksi, niin kuin punnerrukset ja merkkarit ja muut liikku, et se ei ollut niin, että kaikki lajit on ihan yössä, vaan se oli se yksi. Ja sitten mä itse jotenkin mietin, että kun mä oon 2018 eteenpäin vetänyt joka vuosi sen 300, että ei se nyt varmaan sieltä mihinkään ole hävinnyt. Mutta mä sitten ihan rauhassa keventelin suht paljonkin niitä moveja ja tein kaikki muut vaan tosi niin kuin säntillisesti, mitä ohjelmassa luki. Ja sitten kun jäke tuli, niin ei se ollut muuta kuin suuttua. Mä opettelin vetää ristivedolla vikan kuukauden aikana 2 ekaa, kun ei ollut varma, että lähteekö se liimattu 30 siellä kisassa lattiasta, kun salilla se oli joku hullu liimannut lattiaan. Mutta Ei lähde. hienostihan se meni sitten.
Oli se joo. Mä oon huomannut, toi on ehkä sellainen, mikä nyt on tässä viimeisen 4 vuoden aikana, kun ollut valmentaa, niin tullut semmoinen kisavarmuus ja sitten sellainen, että sit kun, no voidaan jutella, jos tulee myöhemmin lisää, mutta kun kisassa ollaan, sit kun se on mun vuoro, niin mä oon siinä. Kaikki muu ympäriltä häviää ja sitten mennään. Mutta Kyllä, se on kyllä, se oli kyllä hieno onnistuminen. Ja huudon mukaan näkyy ehkä vähän, kun tuntui hyvältä. joo. Mutta Siinä niin se oli koko pitääkin, kevät painettu. kyllä. Ja se on vaan noin hetket, niin tavallaan sitä ei auta kuin luottaa prosessiin, että kyllä se sieltä kisasta sitten tulee. Siinä on Mm, kyllä yksi hyvä malli esimerkki siitä, että niin se menee. kyllä. Kyllä. Minkä sellainen kaveri Ari on sitten kisalavojen ulkopuolella? Mä oon ihan supersosiaalinen. Mä höpötän tosi paljon ihan kaikille. Ja mulla on jotenkin, mä en tiedä, mistä se varmaan on perusluonne, mutta niin kuin, menemme mihin tahansa, niin vaikka mulla olisi ketään tuttuja, niin kavereita mulla on kohta. Niin kuin se. Ja kisoissa mulla on sama, että aina kun en itse kisaa, niin mä yritän olla mahdollisimman rentona ja keskittyä siihen, että muilla kaikilla on hyvä olla ja mulla on hyvä olla ja jutellaan ja tsempataan ja neuvotaan. Ja, se on semmoinen perusluonne, että tykkää olla ihmisten kanssa tekemisissä ja siitä oikeastaan nauttii. Että mitä enemmän ihmisiä, sen parempaa se yleisessä on sitten. Tykkää ihmisistä ja ihmisten kanssa tekemisestä, niin se on. Ja sen takia tämä laji on tosi mukava, että kun täällähän ei epämukavia ihmisiä ihan hirveästi ole. No Että ei, ihan se on kenen kyllä. vaan on, niin joka ikisen kehen törmää, niin on tosi siistiä. Kyllä, Hyviä tyyppejä. kyllä. Tota, miten sä rentoudut sitten, kun ei kisata eikä treenata ja eikä olla töissäkään, niin mikä on se sun tapa? Mä kuuntelen aika paljon musiikkia ja siinä mä käyn konserteissa jonkun verran. Se niin kuin live-musa on ihan älyttömän hieno juttu. Ja mä oon nyt omille lapsillekin yrittänyt tyttärelle opettaa live-musiikkia. Kannattaa kuunnella, että se on oikeastaan aika siistiä. Musiikilla pääsee irti siitä sellaisesta paineistetustilasta aika hyvin. Tota, se riippuu ihan mikä on fiilis. Sit jos vähän on huonompi olla, kuunnella raskaampaa musaa. Mutta sitten jos on semmoinen kesän rento fiilis, niin laitetaan joku reggae soimaan ja nautiskellaan elämästä. Kyllä, Et se on kyllä, semmoinen niin kuin vaan oleminen. Onneksi osaa olla niin, että on vaan paikallaan. Et sillä pääsee sitten niin kuin päästämään siitä ns. Kisajännityksestä ja siitä älyttömästä totisuudesta, mitä välillä on, niin irti. osaatko kuvitella tilannetta, että sä et olisi voimamies, niin mikä se sun laji voisi sitten olla? Lajeista. No, jos nyt mennään ihan lajiin, niin mä luultavasti tekisin voimannostoa. Se on vaan yhdet voimannostokisat käyn IPF:llä ja se oli siistimpää kuin pelkkä penkkaaminen, mutta ei se niin siisti ollut kuin vahva miesurheilu. Se on kuitenkin vaan 3 eri nostoa ja se on jotenkin. Mutta sitten jos niinku ei ihan urheilusta puhuta, niin en mä tiedä. Varmaan soittaisi jotain soitinta. Et siihen olisi sitten aikaa, jos ei käyttäisi niin paljon tähän itse treenaamiseen aikaa. Ja saattaisi olla Kyllä, jopa vahingossa muusikko. Sitä ei tiedä. Et kyllä se yleensä, jos jotain rupeaa tekemään sille, että tällä intensiteetillä joku nyt treenaa, niin sit siellä on myös tavoitteena joku levytys tai keikka tai mikä tahansa, mutta musiikki on kokonaisuudessa niin siistiä. Varmaan jotain semmoista kyllä. tekisi. Ketkä se on Ari-uralla ollut ja on suurimmat tukit? Suuremmat tukijat vai? Mm, Öö, Oma perhe totta kai, toi Hanna, Sara, Tuomas, siinä lapset ja vaimo, niin sitten sen lisäksi totta kai tuo lihasulttanit siellä isompana Kari, että tosiaan Karin kanssa nyt ollaan 25 vuotta enemmän tai vähemmän treenattu samaan aikaan koko ajan niin kuin toisiamme kirittämässä ja se on ollut kyllä tosi iso tuki, koska meillä on vähän semmoinen kisa koko ajan salilla niin kuin toisiamme vastaan, vaikkei se nyt totista ole, mutta silleen, että se on aina siistiä, jos joku on vahvempi jossain. Ja sitten kyllä, mun pitää kohta olla vahvempi. Se on ollut tosi iso etu toi, että niin kuin näin pitkään oikeasti on ollut treenikaveri siinä, kuka kirittää. Se on niin kuin, siinä se on, että perhe ja sitten toi saliporukka isosti mukana. Ja totta kai nyt valmentajat jotka niin kuin pitää mulla aivot mukana, että ei vedetä maksimiin joka päivä. juuri Tota, näin. siinä se on. Minkä sellainen merkitys sitten yleisön kannustuksella on sulle kisan ja Kyllä se suorituksen aikana?
vaikka onkin semmoinen putkinäkö sit, kun tekee jotain kovaa lajia, niin kyllä se, varsinkin sitten, kun se rupeaa tuntua raskalta, niin kuin vaikka joku monen esineen lastaus. Sitten kun se väsymys meinaa tulla, kun kuulee sen ihmisten hurraukseen semmoisen, nyt nostat sen ja vedät, ja toki kilpakumppanit kanssa tässä olisi onneksi ihan samalla tavalla huutaa, että nyt nostat sen ja kannat sinne maaliin, niin kyllä se on, siinä ei jätetä silleen niin kuin huvikseen sitä kesken. Sitten jos se jää, niin se jää silleen, että itse kaatuu säkin päälle, mutta kyllä se on tosi merkittävä osa kisaamista. Ja siitä nauttii. Se on niin kuin sen takia yrittää tehdä vähän semmoista showta ja silleen ihmisille, että se on tosi siistiä, kun ne on siellä. Me ollaan aika etuoikeutetussa asemassa, että ihmiset tulee katsoa meidän urheilemista, niin sitten Kyllä, yrittää antaa vähän takaisin. kyllä. Mitäs sulle merkkaa nyt Suomen vahvin mies finaaliin pääseminen? Se on tosi iso asia, että 2023 mä sen kerran kävin kokeilemassa ja sitten oli vuoden tauko tuossa. Ja nyt tänä vuonna sitten, kun toi taso tosiaan koko ajan nousee, niin kyllä siis siinä niin kuin semmoinen paine poistui siinä Järvenpään onnistumisen jälkeen. Et kun se finaali tuli, niin siinä rentoutui tosi paljon siitä. Et siinä hastissa oli oikeasti, että mun on pakko tehdä. Et kaikki on niin kovassa kunnossa. Se on 25 tosi vahvaa ukkoa. Ja nyt on onnistuttava. Ja sitten kun lajit esimerkiksi 2 vuotta sitten Merkkari, mulla oli maksimi 3,20. Niin ei ole tullut helpolla. niin Kyllä, kyllä. se oli kyllä, se on tosi tärkeä. Tosi hieno asia, että sinne 14 parhaan vahvimman joukkoon pääsee. Ei tullut Si- ilmaiseksi. Se ei tule ilmaiseksi, se on varma. Se on varma. No, jos katsot muutaman vuoden sitten eteenpäin, niin sun unelmien voimamiesura, miltä se näyttää, mitä siellä tapahtuu? Mulla on semmoinen kaksosainen tämä, että mä voitan Suomen vahvimman vähintään kerran, toivottavasti tänä vuonna. Sitten toinen oma tavoite olisi olla katsomassa, kun Kari myös ottaa Suomen vahvimman vähintään kerran. Ja sitten se olisi siistiä. Ja vaikka se voittaisi mut siinä kisassa, että se olisi se eka kisa, missä Kari mut voittaa, niin se olisi ne kaksi. Se olisi hienoa. Tota, Kyllä, se on ihan yhtä tärkeää, että se Kari menestyy siellä ja voittaa. Ja jotenkin haluaisi sen nähdä, että se itsellä on mennyt niin älyttömän hyvin tämä koko voimamieshomma, että mähän on, mitähän mulla olisi, 30 kisaa, jossa mä oon ollut kaikissa podiumilla paitsi kahdessa. kyllä, kyllä. Ihan niin kuin tosi hyvin mennyt. Karilla ei ole ihan samanlaista voittokulkua ollut, mutta nyt näyttää siltä, että rupeaa olemaan. Joo. Millä ollaan, oli viivalla ketä tahansa. Tiedän ton ja siis tavallaan samaistua, että kyllä se niin itselläkin mielensä kutkuttelee, että vielä kun näkee se nuoremman velipojan sit siellä voittamassa kanssa, niin se on kyllä sitten On. semmoinen ja siinä on kyllä ihan mielenkiintoinen, vielä ei ole ketkään veljekset onnistunut Suomen vahvimman miehen titteliä voittamaan, niin ketkä ne on sitten ensimmäiset Sehän siinä on. on meillä hyvä mahku tässä, kun kunnossa ollaan. Kyllä, Katsotaan missä järjestyksessä. juuri näin. Mitä sitten siellä joku 18-vuotias nuori mies kattelee tätä videoa ja miettii, että pitääkö aloittaa toi laji, niin minkälaiset terveiset Ari hälle lähet? Öö, lähtee heti vaan ensimmäisenä yhteyttä johonkin voimamiessaliin, missä on lajeja mahdollista treenata. Ja sitten aloittelijakisoin nyt niin hyvin, että lähtee ihan sinne viivalle jo. Et se on paras tapa ihastua tähän lajiin, tutustua porukkaan, se, että sä käyt kisaamassa. Ja nyt kun aloittelijatason kisoja on tosi hyvin ympäri vuotta, että on useita, niin sinne vaan. Et se voi olla, että se uusi 18-vuotias, jos on todella lahjakas ja muutenkin voimakas kaveri, on yhtäkkiä se aloittelijakisan kärkikastissa ja siitä sitten lähdetään tänne Suomen vahvinta päin. Mut mun vinkki vaan, että ei kukki saamaan vaan ja saleihin yhteyttä, missä voi reenata. Ja Instagramissa voi laittaa todennäköisesti, melkein voisin sanoa, että 100% meistä, ketä siellä nyt tekee jotain, niin ei kun viestiä vaan. Niin kyllä meidän autetaan. Pääsee alkuun, se on ihan varma.
juuri näin. Mikä se olisi sitten sellainen yllättävä asia, mitä ihmiset ei susta tiedä? No, mä tykkään laulaa aika paljon ja on siellä ainakin omasta mielestäni vielä ihan hyvä siinä laulamisessa. Niin se on sellainen, että jos sattuu olemaan joku laulutilaisuus jossain, niin sitten pääsee ihmiset näkemään. Mutta se on sellainen, missä niinku se on yksi hassu rentoutumisen vaihe kanssa. Että se niin kuin musiikki yleensä itsellään, niin se laulaminen on kiva. No joo, se on kyllä varmasti sellainen, että kun jotain laulat, niin ei siinä paljon muuta ota miettiä. Ei. Kyllä. 3 sanaa. Minkälainen sä oot kilpailija? Rauhallinen, rento ja niin kuin itselle vaativa. Mä hetkeksi aina sit, jos epäonnistun, ärsynnyn, mutta sitten seuraavalla ei yleensä on palautunut. Ne on ne. Et mä höpötän ihmisten kanssa rennosti, sit kun kisasuoritus tulee, mä oon 2 minuuttia siinä putkessa ja mitään muuta ei ole ympärillä. Ja sit kun se on ohi, niin takas sinne rentoutumaan. Saa kropan takas rennokseen ja seuraava lajiin. Se on aika tärkeä taito toi vireyskison säätely niin kuin pitkien kisapäivien aikana. Kyllä. Kyllä. Mikä on päällimmäinen fiilis? Muutama viikko on finaaliin nyt aikaa. Niin mikä on Odottava, päällimmäinen? odottava, tosi jännittynyt. Mä oon paremmassa kunnossa kuin ikinä, mutta niin on varmasti kaikki muutkin. Ja se on innostunut ehkä se tärkeä. Mä oikein innolla oottan, että oliko se nyt sirkus vai rekka, en muista kumpi oli eka, että pääsee tota, viivalle ja näyttämään kaikille, että tällainen paketti on tehty. Hyvä. Kenelles lähtee terveiset? Kiitoksia. Tai onko jotain ei uhoa, vaan haasteita kilpakumppaneille? No terveiset tosiaan perheelle, niin kuin aikaisemminkin sanoin, eli Hanna, Sara, Tuomas. Sitten meillä on se meidän reeniporukan nimi on Lihassultaanit. Kiitos teille. Ilman teistä ei tulisi yhtään mitään tätä. Ja sitten kilpakumppaneista, kenen kanssa on paljon kisannut, voittanut, hävinnyt vuorotellen, niin Jesse, Tuomas ja Teemu. Mä oon tulossa. Katsotaan, kuka ottaa voiton. Se oli ytimekästä. Kyllä. Ja sitten vielä mistä kanavista sua kannattaa seurata? Mulla on Instagramissa toi @voimaveljet. Se on se, niin kuin, mihin mä itse julkaisen. Siellä on Karja mun videot, mutta Karja on nyt omalla nimellä ruvennut julkaisemaan kanssa, niin Voimaveljiltä löytyy enemmän mun julkaisuja sitten, julkaisuja liittyen kaikkeen muuhunkin, esimerkiksi reilun 200 penkit ja kaikki tämmöiset kivuudet, jos joku vanhaa haluaa katsoa. Sieltä löytyy. Ja sit mä laittaisin tonne alle pyöriin tässä videon aikana, niin käykää Joo, sieltä ottaa Ari haltuun ja osoittakaa sitä tukeanne. Ja tervetuloa kaikille uuteen kaupunkiin paikan päälle. Tiketistä löytyy vielä lippuja ja parasta se on paikan päällä tulla nauttii showsta ja tulkaa kannustaa Aria. Onko Arilla minkälaiset tukijoukot kisaan tulossa? meillä varmaan Kari, tai mä tuun sinne, ja sit Kari, mä en tiedä, tulis Karin perheestä, mutta mulla on erityislapsi, jota ei moni kanssa tiedä, niin hän ei kovia ääniä ja tapahtumia silleen pysty käsittelemään, niin striimillä varmasti katsoo perhekin, mutta todennäköisesti siellä on Kari ja sitten tuosta meidän lihasulttaaneista ymmärtääkseni Timo on tulossa myös ehkä ukiin, niin siinä on semmoista tukiverkkoa. Etänä tukee paljon kaikki, mutta mulle riittää se, että Kari on siinä. Karille toivottavasti riittää se, että mä oon siinä. Että kyllä mä yritän sen tsempata niin, että se vaikka mut voittaa. Se ei uhos, että se voittaa mut Mavessa. Eilen salilla, että se voittaa, mutta no sitten oot kova. Sen kun Mm, teet. joo, hyvä. Ja tosiaan muillekin, niin jos ei paikalle pääse, niin sitten Suomen vahvin TV haltuun ja sieltä Joo, live-lähetys ja myös sitten se Suomen vahvin Instagrami, niin totta seurantaa sieltä pääsee aika hyvin kurkkiin kaikkien kilpailijoiden kuulumisia ja tietysti info itse kilpailuun liittyen ja kisa-aikana sit tunnelmia siitä kilpailusta. kyllä. Me ruvetaan kiittelemään katsojia
kiva, kun olette ollut mukana ja kiitos Kiitos. Ari Kiitos. jutustelusta ja tsemppiä ja kuten muillekin on sanonut, niin ennen kaikkea malttia viimeisiin reeneihin. Et nyt vaan kuoria sieltä se paras kunto puki ulos. Kyllä, just näin. Kiitos. Nähdään. Kiitti. Hyvä.